perustuva Jeffo Inter. Ottelun jälkeen siellä lehdistötilaisuuteen. Jeffon puolta meillä on Rome Jermenko ja Miksu Paatelainen paikalla. Aloitetaan sillä molemmat, jos saisi lyhyet kommentit ottelusta, mitä juuri äsken nähtiin. Hyvä ilta. Oli ihan jännä alku, hyvät fiilikset. Päästiin vauhtiin, sitten saatiin punainen ja siihen loppupele. Just niin kuin Roman äsken sanoi, niin mun mielestä tässä oli loistavat mahdollisuudet aivan fantastiseen jalkapallootteluun. Ja se on sääli, että sitä ei pilannut kumpikaan joukkue eikä pelaajat, vaan jostain muusta syystä. Se on harmi, mutta mun mielestä pitäisi pikkusen miettiä, että mitenkä reagoidaan tietyissä tilanteissa, miten se vaikuttaa otteluun. Ja harmi, että tällä ei meni tänään. Kuitenkin, kun me pelattiin vajaalla sitten aika niin kuin suurin osa ottelusta, niin pelaajien taistelutahto oli hyvä. Ja kyllä mä oon pettynyt siihen, ettei me saatu mitään aikaiseksi, vaikka oltiin vajalla, koska siihen meidän pitää pyrkiä. Ja joskus sä pelaat vajalla. Tänään se tuli aika hassusti. Ja minun mielestä se olisi voitu välttää. Mutta tämä on vaan mun mielipide. Taisteluasenne oli hyvä joukkueella, mutta välillä tuolta lehtereiltä katsellessa niin kuitenkin kohtuuttoman paljon kaksinkamppailuja meni vastustajalle, miten siihen kohdataan. Kyllä, meillä näkyy meidän pelissä tietynlainen heikkous näissä kaksinkamppailussa ja siihen on tartuttu ja siihen tartutaan edelleenkin. Ja vielä me ei mennä semmoisella rytinällä niihin kaksinkamppailuihin ja olla niissä kaksinkamppailussa niin fiksuja, että me ne voitetaan. Ja pelaajat kehittyy, pelaajat saa info ja palautetta koko ajan. Ja näihin asioihin tartutaan. Ja sitten myöskin muuttamalla joukkuetta. Tuomalla toisenlaisia pelaajia meidän joukkueeseen, jotka ehkä niissä tilanteissa toimii vahvemmin ja pystyy voittamaan kaksinkamppailuja. Mutta se vie aikaa ja varsinkin tämmöisessä tilanteessa, kun seura taloudellisesti on, niin on tosi vaikeaa. On tosi vaikeaa muuttaa niin paljon kuin haluttaisiin. Mutta sen eteen tehdään töitä paljon ja kyllä me pieniä muutoksia ollaan jo pysty tekemään ja silleen. Mutta oli sääli, että tänään me odotettiin paljon tältä peliltä ja oltiin varmoja siitä, että pystytään pistämään hyvin Interille, joka on hyvä joukkue. Pistää Interille kampoihin ja vääntää voitto, mutta valitettavasti meiltä katkaistiin toinen käsi. Ehkä tästä ottelusta vielä Romanilta. Hiukan ei vaikka se sanoit, että peli loppu, mutta itsellesi pitkän tauon jälkeen niin reilu tunti otteluaikaa. Mitä ajatuksia ja minkälaisia kiinnitin huomioon, että hait hyvin paljon vastuuta ja siellä oli ratkaisuyrityksiä, niin mitä sä itse koit? Tietenkin, kun ei ole 2 vuotta ei ole pelannut, niin onhan se vähän hakemista, rytmiä kaikkea. Mutta ihan ok, lähti rulla yhdessä vaiheessa, saatiin semmoinen vähän
sanoisin, että semmoinen momentumi just ennen punaista korttia. Oli raskasta, hengästyin nopeasti, tietty. Sitten kun oltiin vajalla, niin sitten hengästyin vielä enemmän. Silloin on vaikeet niin kuin näyttää osaamista, kun on hapoilla. Mutta ei tässä auta mitään muuta kuin treenata ja parantaa kunto. Tässä on vielä kaikki mahikset. Romanille kysymys. Miltä se tuntui, sä oot 17 vuotta sitten viimeksi Veikkausliigassa pelannut, niin miltä tuntui palata tänne kotimaan kentälle? Oli kiva. Oli kiva. Sitten tuli shokki. Koska vaikka ei pitäisi sanoa mitään punaisesta kortista, mutta kyllähän se tappoi meitä kokonaan. Niin se oli se käännekohta. Voi pitää sitä tekosyynä, sitä ja tätä, mutta jos katsoo peli, se oli kokonaan käännekohta. Tämä nyt menee hiukan pelin ja pelin ulkopuolellekin, mutta jos vai onko tässä minkälainen tarkoitus? Niin, tämmöistä kysyin Romanilta, että tuo Roman, sä oot ymmärtääkseni noin 2 viikkoa ollut tässä ringissä. Miten, sulla on monta seuraa, missä sä oot aikaisemmin pelannut, miten sä koet, että sä oot päässyt sisään tähän joukkueeseen ja täällä on paljon uusia. Käytännössä ilmeisesti kaikki veljet lukuun ottamatta melkein tai uusia, niin miten sä oot päässyt sisään? Ei ollut mitään ongelmaa, ihan hyvin otettu vasta, hyvällä mielellä tullut treeneihin. Olen ollut tyytyväinen. Okei, kyllä urheilu. No, minkä takia valitsit just IFK-joukkueeksi? No ensimmäinen, että pääsen pikkuveljen kanssa pelaamaan, kun olen pelannut isän kanssa, isoveljen kanssa, nyt on pikkuveljen kanssa aika, ja sitten miksi oli toinen syy. Roman on tuttu huuhkaita, jolta sen olen pelaajana. Minkälaisia asioita sä uskot, että hän tuo teidän joukkueeseen, ja uskotko, että hänen kokemus siivittää teidät nyt tästä niin kuin häntä päästä ylöspäin vähitellen? No se että miten me ruvetaan pinnoja saamaan, niin sitä ei voida mitenkään ennustaa ja laskea, vaan kovalla työllä ne pitää ansaita. Jokainen vastustaja on kovia ja mikään peli ei helppo, oli sitten minkälainen tilanne tahansa. Ja me ollaan nyt pikkusen vahvistettu joukkuetta ja tarkoitus on edelleenkin pikkusen vahvistaa joukkuetta tietyille pelipaikoille ja silleen. Mä uskon, että Roman tuo meidän joukkueeseen niin ensinnäkin pallonmittotaitoa, toisekseen vaarallisuutta, luo maalintekopaikkoja, pystyy tekemään maaleja. Ja meidän peli muuttuu siinä mielessä oleellisesti, että me pystytään pitämään palloa, me pidetään enemmän palloa ja me luodaan maalintekopaikkoja enemmän. Ja tehdään myöskin niitä. Kokemus. Ja tietysti esimerkki nuorille pelaajille on iso asia myöskin. Roman on aivan esimerkki harjoittelija, miten hän toimii. Ja jo nuoret nyt katsoo häntä ja ihailee. Ja se on hieno asia, että Roman valitsi tulla IFK-riveihin ja pelata meille ja auttaa meitä. Mutta kun olisikin se kristallipallo, että mistä näkisi tulevaisuuden, niin olisi hieno homma. Mutta yrityksestä se ei ainakaan jää kiinni, se on varma juttu. Millä pelipaikoille IFK hakee vielä nyt sitten vahvistuksia? Puolustukseen tarvitaan vahvistusta ja keskikentälle. Se, että mitenkä pystytään näitä pelaajia tuomaan, koska rahaa ei käyttää pelaajien tuomiseen, niin se on tietenkin eri asia, mutta yritetään. Ja nyt pelataan sitä manageripeliä niin kuin, ja on jo pelattu ja meille on tullut tosi paljon pelaajia. Pelataan niin kuin oikeasti,
eikä vaan tietokoneella. Mutta nyt on mahdollisuus tuoda uusia pelaajia joukkueeseen ja pikkusen muuttaa sitä, että minkälainen joukkue on. En missään tapauksessa halua kritisoida, mutta me tarvitaan toisenlaisia pelaajia ja uudistusta. Jatkokysymyksenä, onko vielä budjetissa tilaa, vai pitääkö liikennettä tapahtua ulospäin ennen kuin uusia voi tulla? Ei meillä ole budjetissa tilaa tippaakaan, eikä ole ollut kun siirtoikkuna aukesi. Budjetissa on tilaa 0 euroa ja vaan ne rahat pitää tehdä sitten nykyisillä pelaajilla. Roma, morjens, Markus Manon. Miten sä suhtaudut tällaisen tilanteeseen, että sä tuodaan joukkueeseen ikään kuin, tai ei ikään kuin vain todellisena tähtipelaajana, jolta odotetaan, että rupeat tuomaan joukkueelle voittoja ja myymään lippuja siihen malliin, että seuran talous pelastuu? No en mä tiedä, 2 vuotta pelaamatta, 35-vuotias, että kuinka paljon oikeasti voi odottaa. Mä yritän antaa kaikkeeni, mutta ikä on, pelaamattomuus on. Katsotaan, oli hyviä hetkiä tänään, mutta pitää vaan saada jatkoa sille. Jos mä saan sanoa tähän asiaan vielä sen, että Roma on yksi pelaaja muiden joukossa. Se tuo paljon tähän yhtälöön, meidän joukkueeseen, ehdottomasti. Mutta ei nyt ruveta sysää hirveitä paineita Romalle, että seuran talous tulee kuntoon, kun Roman on meillä, ja pistettä rupeaa tulee viikon jälkeen, kun Roman on meillä, ja näin poispäin. Ei se ole tilanne ollenkaan, vaan me pidetään pää visusti maassa ja tehdään töitä, ja valmistaudutaan peliin, ja Roman on yksi pelaaja, joka tuo oman osaamisensa meidän joukkueeseen, mikä on merkittävä. Teillä oli monen arvioijan silmin yhtenä isoimpana tähtipelaajana Beto, jota ei ole enää riveissä. Nyt ainakin ihan historian perusteella, mitä Roma on pystynyt niin seurajoukkueessa kuin maajoukkueessa esittämään, niin hän on potentiaaliltaan selvästi teidän timanttia. Niin mutta tämmöinen, että hän on ollut tosiaan 2 vuotta pelaamatta, taustalla on sitten isot koukut ja pelikielot, onko nämä näitä käsitelty ollenkaan ja miten nämä asiat on kopissa puhuttu ja onko se valmentaja vai pelaaja itse vai? Olen tosi iloinen siitä, että Roman on tullut meidän riveihin ja antaa kaikkensa tähän loppukautta. Samalla kysymys. Sanottiin, että 35-vuotias, sä et ole ikinä ollut mikään keinonurmien suurin ystävä tänään tunti pitkän pelaamattoman jakson jälkeen. Miltä kropassa tuntui? Kyllä se tuntui joka lihaksessa, mutta ihan jees. Huomenna aamuna varsinkin. Huomenna, katsotaan. Mutta ihan ok. Ei mulla ollut mitenkään ennen HIFKiä, ei ollut mitään suunnitelmaa. Olin jo miettinyt, ehkä tässä lopetan, mutta lähdin treeneihin mukaan pari viikkoa sitten. Mietin, että katsotaan, miten paikat kestää. Ja joka päivä sit siitä tuntui, että ehkä tässä voisi vielä yrittää auttaa joukkuetta. Niin tässä nyt ollaan. Tänään ei autettu, mutta on vielä paljon pelejä jäljellä. Romanina se, että miksi tuossa viittasi, että paljon odotettiin tätä peliä. Silloin kun tapahtui, mitä tapahtui, niin vetäydyt samalla pois julkisuudesta. Niin käännettekö tietyllä tavalla se, että olet tavallaan nyt esillä ja kaikkien meidän kysymysten äärellä? Toiko se jotain omaa jännitystä? Ei tuo. Että hän kysyi mitään semmoista. Tuohon jatkona, tietysti tässä tilaisuudessahan on läsnä se, että sä et ole 6 vuoteen ollut käytännössä Suomen media-ajassa
lainkaan, kun tämä ei ole päästy näitä siitä tapahtuneesta kysymään, haluatko siitä mitään lausua? Se tapahtui. Se oli iso tapahtuma. Kärsittiin koko perhe. Ja kyllähän se kasvatti tietenkin. Mutta tässä ollaan. Ei voi muuttaa enää, mitä tapahtui. Tuohon jos sallit vielä jatkona, että koetko, että sen takia, mitä teit, olet joutunut jotenkin luopumaan sellaisista urasta, mitä mahdollisesti muuten voinut tapahtua? Mun mielestä ei kannata alkaa vatvoa tätä. Nyt mennään eteenpäin ja keskitytään HIFK:n asioihin. Kyllähän mä mietin, että ehkä olisin Barcelonassa, jos se ei olisi tapahtunut. mutta. Ei. Tietenkin se loppuelämään varmaan mulla tulee tommosia ajatuksia, että jos, mutta en voi muuttaa enää mitään. Se tapahtuu. Yes. Onko otteluun tai tuleviin otteluihin liittyviä kysymyksiä vielä? Äsken ne ajan varmaan loppuun käsivässä tässä vaiheessa. No Romanille semmonen, että sä oot ollut tosiaan HIFK-harjoituksessa jo ennen kuin tää sopimus julkistettiin, niin miten sä oot nähnyt tämän joukkueen, että minkälaisissa asioissa sun mielestä tässä nyt täytyy parantaa, jotta niitä pisteitä alkaa tulla sitten säännöllisesti? No tosiaan on ollut ihan hyvä meininki treeneissä, niin että saataisiin se peliin ihan se samanlainen. Vaikka tänään taas menen takaisin siihen, mutta haluttiin prässää ylhäältä tänään. Mun mielestä tehtiin se tosi hyvin, kun oltiin vielä 11 vastaan 11. En tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos olisi peli mennyt loppuun asti 11 vastaan 11. Mutta luulen, että ei olisi päättynyt 0-3, se on varma. Se voi taas pitää vaikka tekosyynä, mutta niin se vaan on. Niin, ei mitään. Pitää ottaa. Itse sääli ei auta tässä tilanteessa. Ollaan tässä nytten. Seuraava peli Lahti vastaan, joka on, mitä sitä saa, 6-pistepeli vai mitä? Toivottavasti. Joo, mutta jos me halutaan säilyä, se on pakko voittaa meidän. Hyvä. Syvä hiljaisuus tarkoittaa sitä, että lisäkysymyksiä ei ole. Joten tähän kohti voi olla hyvä paikka lopettaa tämä lehdistötilaisuus. Kiitos kaikille ja hyvää viikkoa. Kiitoksia. Kiitos. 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 Kiitos.